No niin, Ohris, tää biisi on sulle, vittu mänäri. Nyt sä lähet. Sä et enää tuu ikin näkemään pintaa tän mun verseen jälkeen. Kuuntele vaan. Lähtee heti kun droppi tulee. Big Man Vilho on the track! Joo, no niin. Sanoin oot GM, mut et oo saa johtaa. Sun kampanjat kuivii, pelaajat kohtaa. Sulla on statit max, mut skillit low. Kaikki sun sessiot yks pitkä slow-mo. Dice pöydäl, mut se ei tuo skille. Sä rollat vaan läpäl ilman mitään fiilistä. NPCt sun ainoat friendit, mun verset tärrähtää kun fireball-trendit. Ohris oot mänäri, mut sulle ei oo klaani. Roolipeli 247, miss sun elämä drive. Discord online, mut irl off. Kun mä tuun servul, sä vedät log off. Sun hahmot kaikki samaa copy-paste. Mä oon kuin crit hit, sä vaan DM:n vaste. Koko sun maailma on pelkkää lore, mut elämä tyhjempää kuin sun koree. Sun verkko hidas, sun ideat vielä hitaammat. Sun dungeonit tylsempi kuin paperit virka aamun. Mä oon kuin guest, johon ne jo ratkaisuu. Sä oot niinku bugi, joka ei me patchiil uus. Ohris oot mänäri, mut sulle ei oo klaani. Roolipeli 247, miss sun elämän drive. Discord online, mut irl off. Kun mä tuun servuun, sä vedät log off. Boom! Joo, Ohris, ota siitä vittu mänäri. Hanki töitä.